No niin, moro kaikille. Meikäläisen nimi oli siis on jo tuloksia. Tervetuloa uuden videon pari tai videon on, että missä kaupassa mä käyn huomenna. No, mä aamulla kattelin, että S-Market oli vielä voitolla ja Sale oli häviöllä, mutta tässä päivänä oli Sale noussut ja mä olen jo lähettänyt taksikuskille viesti, että mä menen S-Marketiin. Ja joo. Eli siis mä oon menossa S-Markettiin huomenna. Mä katsoisin sen aamusen perusteella äänijutuina. En nytten. Mä en oo äsken katsoisin, mutta mä ehtisin jo laittaa, että taksikuskille, että mitä mennä S-Markettiin huomenna. Joo. Eli siis minä menen S-Markettiin. Joo. Näin on. Joo. Huomenna on siis kauppapäivä ja huomenna olen jo päättänyt kaupan, niin mä menen. Joo. Näin on. S-kaupasta saa uusia jaetelöitä, niin sen takia. Mä päätin nyt mennä S-Markettiin, mutta ensi viikolla ehkä on Isolevuoro. En tiedä vielä, mutta voi olla. Et näin poispäin. Joo, nyt tuli sitten päätetty, mikä kauppa on huomenna. Ja ensi viikolla on ehkä Sale. Että joo. Joo. Mutta joo, se on sitten moro. Tilaa kanavaa, niin et missä on mitään.